Stallone, tiistai. Morjesta pöytään, se olisi taas Apassillaan asiaa. Kuten mä viime jaksossa mainitsin teille, että mä tuun käsittelemään sitten ton Italian Stallionin heti sen jälkeen, kun mä oon sen kattonut. Ja nytten mä oon sen kattonut. Tän alkuperäinen nimihän on toi Party at the Kitty and the Stats, joten Sylvester Stallone näyttelee semmoista Stat-nimistä tyyppiä, joka on vähän tuhma. Hän tykkää käydä tyttöystävänsä Kitin luona vähän panemassa. Ja siinä sitten taas Kitty saa vähän niin kiksejä siitä, että jos Stat on vähän suuttunut, niin hän antaa myöskin vähän piiskaa. Joten jossain kohtaa Stat sitten päättää, että hän lähtee pelaamaan pokeria ja hän häviää sen pokeriturnauksen, joten hän tulee takaisin hyvin suuttuneena ja vähän tuhmana poikana ja alkaa antaa vähän piiskaa Kitille. Joten Kitty ajatteli, että vähän piristää tätä Stadia, joten hän järjestää semmoiset ryhmäpano-orgiat. Tässä oli kysymys Sylvester Stallonen ensimmäisestä elokuvasta. Ja todellakin, tämä oli 70-luvun semmoista kunnon pehmopornoa. Ja mä väitän, ilman Rockia, jos ei Rockia olisi koskaan tullut, niin tätä elokuvaa ei oltaisi koskaan myöskään julkaistu. Kyseisen elokuvahan ohjas hetkonen, kukas tää oli? Morton Lewis. Joo, mä kävin itse asiassa vähän niinku kaivelemassakin, mitä hän on tehnyt, niin hän on tehnyt muitakin tämmösiä pehmiksiä. Mutta isoihin leffoihin hän ei koskaan päässyt. Ja siis tää leffan niinku, ihan niinku käsittämättömin puoli oli nimenomaan tässä näin, että kukaan ei tiennyt tästä leffasta yhtään mitään ennen Rockia. Ja sitten toi Sylvester Stallone kävi siellä studiolla, missä tämä leffa aikanaan kuvattiin ja sanottiin, että mä heitän 100 000 tänne näin, että annatte raakamateriaalit pois tuosta. Että Sylvester Stallone halusi tosissaan hävittää tämän elokuva. Mutta nehän tajusi heti, että ahaa, että tässä on vähän niin kuin kettu kolossa, joten me aletaan niin kuin julkaisemaan tätä eri nimillä. Muun muassa Saksassa tämä elokuva tunnetaan nimellä Poki. Siis ihan käsittämätöntä. Joten mä luulen, että arvosanoja varmaan pitäisi antaa kanssa, ja mä en pysty yhtä tähteä tälle enempää antaa, koska tää ei oo mua varten millään tavalla. Te ihmiset, jotka tykkäätte 70-luvun pehmopornosta, se on teillä. Se on teitä varten tehty. Tässä tää julkaisu, mikä tää on ilmeisesti Another Worldin julkaisu, niin tässä on myöskin tää HC-versio, mikä on Saksassa julkaistu sitten. Onanoinnin tarkoituksessa tämä ei leffa ei ole mua varten, koska tässä on vähän liikaa karvoja. Joten en mä tiedä, kelle tätä voi suositella. Ehkä niille 70-luvun pehmopornon ystävillä. Joten olkaa hyvät. Tässä on Italian Stallone ja multa tulee arvosanat tasan 1 tähti. Stallone, tiistai. Se olisi sitten seuraavan elokuvan vuoro. Rocky 2. Ja sitä jatko-osaa hän oltiin odotettu jo hetken verran. Vuonna 1976 valmistunut Rocky niin oli sen verran iso menestys, että jatko-osa oli vain ajan kysymys. Juonihan on simppeli. Rockista tuli eräänlainen supertähti ekan ottelun jälkeen. Kaikki oli sitä mieltä, että Rocky voitti sen ottelun. Ja hänellä vähän nousee toi kusi päähän. Ja pitäisi alkaa ihan oikeitakin töitä tekemään, koska Adrian eli Talia Sherin esittämä hahmo niin on sitä mieltä, että Rockin pitäisi lopettaa kokonaan toi nyrkkeily, koska sen verran paha turpasauna oli edellisessä osassa. Ja samaan aikaan, kun Rocky yrittää löytää uusia töitä,
ja pärjätä, niin ton Apollo Creedillä on ongelma. Hänen imakoon on tullut pieni tahara nimeltä Rocky Balboa, ja hän haluaa korjata sen pois. Ja se tapahtuu silleen, että hän tarjoaa sille uudestaan kunnon matsia sillä erotuksella vaan, että hän treenaa ihan tosissaan eikä välitä vittuakaan mediapelistä, vaan hän alkaa ihan tosissaan treenaamaan silleen, että näyttää, että Rockin ottelu oli vähän niin kuin pieni vahinko. Samalla sitten Rocky on vähän sitä mieltä, että hän ei siihen osallistu, mutta ton Adrianin onnettomuuden jälkeen hän sitten huomaa, että rahat on loppu ja Adrian antaa siunauksen sille uusina ottelulle, niin Rocky alkaakin uudestaan reenaamaan ja loput te varmaan voitte myös arvata. Ensinnäkin Sylvester Stallone näyttelee tosi huonosti tässä. Se ei ole ollenkaan rokimainen, vaan tästä on tullut, Rockista on tullut täysin ääliö, joka ei osaa niin kuin sanoa yhtään mitään niin kuin järkevää sanaa suustaan. Mua ärsyttää myöskin se, että tässä elokuvassa nämä reenikohtaukset piti liian alleviivata. Nämä oli liian pitkiä ja ne teki samoja asioita periaatteessa kuin Rocky ykkösessä, mutta muuta kuitenkin se motiivi puuttuu tässä elokuvassa ja se motiivi rakennettiin sitten kuitenkin ton Adrianin kautta ja mä en siitä kauheasti pitänyt. Tässä, ja itse kun on suurien kamppailulajien ystävä, niin mä en oikeasti ymmärrä sitä, että miten helvetissä sä pystyt niin lyhyessä ajassa unohtamaan kaiken, mitä sulla on opeteltu kamppailulajien parissa. Muun muassa esimerkiksi ottelujen asentoja tai vastaavaa. Se, että kun sä haluat lyödä jotain ihmistä, niin sä joudut sen asennon jo uudestaan rakentamaan. Niin tässä oli niinku vähän semmoista, että niinku, mitä vittua, siis eihän Rocky voi olla, niinku, kyllähän sillä niinku nyrkkeilun alkeet on ihan varmasti niinku opetettu. Ja tässä elokuvassa sille piti opettaa niinku kaikki, siis kaikki nyrkkeilun alkeet. Ja mulle tuli oikeasti semmoinen olo, että pidetäänkö mua vähän niin kuin tyhmänä. Joten mä ajattelin, että selvä, mä oon tyhmä ihminen, joten mä annan arvosanoja sitten. Ja arvosanoja tulee kaksi kappaletta, eli kaksi tähteä tällä elokuvalla. Enempää en saa. Tää on parodia ykkösestä. Stallone, tiistai. Vuonna 1982 järjestettiin Espanjassa MM-kisat, jalkapallon MM-kisat sellaiset, ja siihen piti saada semmoinen mainoselokuva, mihin saatiin koko maailmaan vähän niin kuin mukaan. Ja silloin valmistui elokuva nimeltä Escape to Victory, joka oli vähän semmoinen mainos sillä. Elokuvan juonihan on simppeli. Ollaan toisessa maailmansodassa. Ja siellä on semmoinen vankilaleiri, mihin näitä liittoutumien jäseniä ollaan laitettu sinne vankilaleirille. Ja ajan saatossa sinne leirille sitten eksyy mitä kummallisempiin ihmisiä erilaisista kansalaisuuksista. Ja sitten ajan kuluksi ne tykkää vähän pelata jalkapalloa siellä. Ja sitten alkaa huomaamaankin, että hetkonen, tämä jalkapallohan sujuu aika hyvin, jolloin Max von Sydowin esittämä Karl von Steiner haluaa järjestää ottelun Ranskassa. Niin kuin natsi-Saksan maajoukkuetta vastaan tämä koko maailma, NS koko maailma. Ja siinä ottelussa sitten siihen otteluun ja siihen joukkueeseen sitten tarttuu niin moni ihminen mukaan, jotka haluaa karata sieltä. Ja Sylvester Stallone näyttelee, se alkaa silleen, että hän niin kuin, vähän niin kuin liittyy tämän joukkueen manageriksi, koska hän haluaa karata todella pahasti siitä. Ja sen tarkoitus oli niin, että ne karkaa sen ensimmäisen erätauon aikana. Ja jostain kumman syystä sitten käykin niin,
että Sylvester Stallone päätyykin sinne maaliin. Tähän elokuvaan on saatu muun muassa Michael Caine ja Sylvester Stallone tietenkin, joka oli tohon aikaan ja edelleenkin iso tähti. Tässä muun muassa näyttelee myöskin Pele, eli siihen aikaan niin kuin ylivoimaisesti paras jalkapalloilija. Se tulee tekemään tämän pään yläpuolella potkun myöskin tässä elokuvassa. Ja tämä elokuva on aika hämmentävä, mutta mä ymmärrän, miksi tämä on tehty. Tässä on haluttu taatusti kaikki kansainväliset niin kuin isommat nimet tähän näin. Tähtiä tälle tulee 3 kappaletta. Tämä oli oikeasti tosi hyvän tuulinen elokuva. Mulle tulee vähän mieleen vähän niin kuin Likainen tusina. Se oli vähän samanhenkinen. Ja tässä oli vähän niin kuin samaa meininkiä. Ja mä tykkäsin sitä lopusta, että ne jätkät päätti, että vittu me ei karata. Me ei ihan oikeasti vedetä tuota natseja turpaan ihan kunnolla. Ja mun mielestä se oli niinku paras sanoma koko elokuvassa. Stallone, Stallone. Ja nyt me ollaankin vuodessa 82. Ja seuraava elokuva on nimeltä Rocky 3. Ohjaajaksi valikoituu tietysti Sylvester Stallone. Hän tietää, miten näitä tehdään. Rockista on tullut supertähti. Hän on kunnon supertähti. Kaikki tietää, kuka hän on. Mutta samalla tuolla taustalla tapahtuu nyrkkeilyihmeitä. Nimellä Clubber Lang-niminen tyyppi on tulossa haastamaan Rockia. Ja häntä esittää Mr. T-niminen tyyppi. Ja hän sitten onnistuu saamaan tämän ottelun. Ja ottelun alla käykin semmoinen juttu, että heti kun ollaan menossa sinne itse otteluun, käykin niin, että Miki kuolee. Ja Rocky, kun menee sinne kehään, niin hän on täysin alaston ilman Mikiä. Ja ilman Adriania. Hän ei pysty pärjäämään siellä kehässä. Hän saa turpaansa siinä kunnolla. Siis ihan tosissaan kunnolla. Joten uusinta ottelu sitten järjestetään Clubber Langia vastaan. Rocky 2:n kohdalla hän kävi niin, että sehän sai niitä paikallisia räsipalkintoja niin paljon. Meidän kriitikot oli sitä mieltä, että Rocky 2 oli yksi paskimmista elokuvista, mitä on koskaan tehty. Joten Stallonella oli vähän niin kuin kortit kädessä, että millä tavalla me lähdetään viemään tätä elokuvaa eteen, tai tätä franchisea eteenpäin. Ja mun mielestä Stallone löysi sen kanavan, millä tavalla tätä elokuvasarjaa voi viedä eteenpäin. Ja tämä oli oikeasti tosi pätevä. Siis tämä oli oikein silleen, että alat miettiin, että vedetään se ihan kunnolla sitten yli. Ja se kannatti. Ja mä itsekin tykkäsin todella paljon. Mä siis viihdyin tämän leffan parissa ihan helvetisti. Mä en ymmärrä niitä ihmisiä, jotka ei tästä elokuvasta tykkää. Mr. T:stä pitäisi sanoa, että hän on uhkaava tässä elokuvassa. Tämän elokuvan myöten hänestä hän tuli tosi iso supertähti, joka myöskin liittyi tuohon WWF:ään. Hänestä tuli semmoinen ihme wrestling-äijä. Siis tämä lopputappelu on oikeasti aika siisti, koska itse nyrkkeilyn ja kamppailulajin ystävänä tykkään siitä näin, että tästä elokuvasta yritettiin vähän niin kuin tehdä silleen, että tässä oli oikeasti ihan oikeita teknisiä elementtejä, millä tavalla niin kuin nyrkkeillään. Ja oli oikeasti tosi hyvin onnistunutta. Joten tähtiähän tälle pitäisi antaa. Mä saan aika helposti 4 tähteä. Tää oli aika uskottava nyrkkeilyelokuva, johon oli laitettu tämmönen kalkkunaan juoni. Mutta kyllä,
4 tähteä. Kiitos. Stallone. Tiistai.